Ota hyvä asento. Anna kehosi löytää mukavuus, ehkä makuulla, ehkä istuen. Ei ole väliä, kunhan tunnet olosi turvalliseksi ja kannatelluksi. Kun tunnet mukavuutta, voit sulkea silmäsi ja hengittää rauhassa. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Saatat huomata, kuinka hengitys kulkee kuin aalto, joka käy rannalla ja palaa takaisin. Jokainen sisäänhengitys tuo rauhaa. Ja jokainen uloshengitys päästää irti kaikesta, mitä et enää tarvitse. Anna jännityksen sulaa pois. Kuin kevätaurinko sulattaisi viimeiset lumenrippeet. Ja voit tuntea ehkä, miten mielesi tyyntyy kuin meren pinta, joka hiljenee tuulen jälkeen. Ja siinä hiljaisuudessa alat kuulla oman sisäisen äänesi. Sen, joka on ollut siellä aina, lempeänä, viisaana, sinun oma totuutesi. Ja kuvittele nyt, että seisot kauniissa puutarhassa. Lähellä on meri, josta hienoinen, raikas tuuli tuo lämpimän henkäyksen meri-ilmaa. Aurinko siivilöityy puiden lomasta ja ruoho on pehmeä jalkojesi alla. Kukkien värit ovat lempeitä, vaaleanpunaisia, laventelin sävyjä, pehmeän keltaisia. Ja tämä on sinun oma puutarhasi, paikka, jossa on rauhaa, jossa olet aina turvassa. Kukaan eikä mikään voi vahingoittaa sinua täällä. Ja jokainen kukka edustaa jotain kaunista sinussa. Myötätuntoa, rohkeutta, luottamusta, lempeää vahvuutta. Ja kun kävelet eteenpäin, huomaat suuren vanhan puun. Sen runko on vahva, oksat levittäytyvät suojaksi ympärille. Ja sen juuret ovat syvällä maassa. Vahvoina, vakaina,
kuten sinäkin. Asetat kätesi puun runkoa vasten, tuntien sen lämpimän sykkeen, kuin oma sydämesi syke. Ne kulkevat samassa rytmissä, hiljaisina, varmoina, luottavaisina. Ja siinä hetkessä huomaat, että on asioita, joille voit sanoa kyllä. On asioita, joille voit sanoa ei. Ei kuitenkaan vihasta tai pelosta, vaan rakkaudesta itseäsi kohtaan. Jokainen ei, jonka sanot sydämestäsi, on lempeä suoja ympärilläsi. Ei muuri, vaan lämmin valo, joka sanoo, tässä minä olen. Tämä on minun rajani. Minä voin ja minulla on lupa pitää itsestäni huolta. Minulla on oikeus pitää itsestäni huolta. Huomaat, kuinka puun juurelta alkaa virrata valoa, lämmintä, kullanhohtoista valoa, joka leviää jalkojesi alle, joka nousee kehoosi. Se täyttää sinut luottamuksella ja lempeällä voimalla. Ja valo sanoo, sinulla on lupa sanoa ei. Sinulla on oikeus sanoa ei. Ja sinulla on lupa valita, mikä on sinulle hyväksi. Ja muista, että sinä olet tarpeeksi. Olet aina ollut tarpeeksi. Sinä riität juuri sellaisena kuin olet. Ja mitä enemmän tuo valo vahvistuu, sitä vähemmän on tarvetta miellyttää tai selitellä, koska sinun ei tarvitse todistaa arvoasi kenellekään. Olemassaolosi on riittävä syy olla lempeä itsellesi. Ja jos mieleesi nousee tilanteita, joissa ennen oli vaikea sanoa ei, voit vain katsoa merelle, huomata lempeästi kuin pieniä aaltoja, jotka lipuvat ohitse. Sinä olet se tyyni meri, joka heijastaa valoa, rauhaa ja rakkautta. Ja kun seuraavan kerran elämä tuo eteesi valinnan,
Voit palata tähän tunteeseen, tähän vahvaan vanhaan puuhun sisälläsi. Tähän kultaiseen valoon, joka suojelee sinua. Silloin ei tuntuu yhtä luonnolliselta kuin hengitys, rauhalliselta, lempeältä ja kovin helpolta. Ja kun sanot kyllä, se tulee sydämestä. Se on sinun valintasi. Se ei kuluta, vaan kannattelee. Se on sinun valintasi. Hengitä vielä kerran syvään. Tunne, miten kaikki stressi mielessäsi sulaa pois kuin usva aamun auringossa. Jättäen tilalle rauhaa, luottamusta ja hiljaista tietoa. Minulla on lupa sanoa ei. Minulla on lupa olla minä. Muistaen aina, että minä olen tarpeeksi. Olen aina ollut tarpeeksi. Voit kiittää tuota puuta, vanhaa puuta. Ja kävelet hiljaa pois puun luota tietäen, että se jää sinne aina odottamaan, aina valmiina muistuttamaan sinua. Puutarha jää mieleesi ja valo jää sinuun, se kulkee mukanasi joka päivä kuin lämmin käsi sydämelläsi. Ja hetken kuluttua lasken numerot 3–1 ja numero 1 ei yhtään aikaisemmin. Aukaise silmät ja huomaa palautuvasi tähän hetkeen valo sydämessäsi. 3 kehosi kevenee ja tunnet kuinka kehosi virkistyy. Jokainen lihas, jokainen solu kehossasi virkistyy. 2 mielesi palaa tähän hetkeen täysin virkistäytyneenä ja sydän täynnä valoa. Seuraavaksi numero 1 ja tervetuloa takaisin.